Kyllä se oli ihana tulla Suomeen ja ihana tavata sukulaisia. Ja täällä se on enemmän ruotsin ruualla, niin kuin leikkisesti sanotaan. Joo. Ja täällä näyttääkin parhaat paikat olevan kaikki varatut. Haepas ykkönen, kun olet tuoli, niin minä istahtan vaikka tähän. Ai, siis kuka on ykkönen? No hän. Siis ensimmäinen vaimoni. Sen tähtä minä kutsun häntä aina ykköseksi. Pysyy nimittäin nämä järjestysnumerot paljon helpommin päässä kuin noin nimet. Ei teille herra turhapurokenta kaikkia voi olla vielä. On teillä niin hauska tuo ilmat. Onne on. On tosiaan. Ole hyvä Uuno ja istu tähän. Tää? Minä? Sinä juuri sinä. Siis tähän? Niin, tähän tuoliin. Musta ihan ehjä. No totta kai. Minä voin ihan hyvin seistä. Ai. No siinä tapauksessa. Ykkönen. Ai se on näin vakava. Ai mikä? No isän tila. Hänhän on kerta kaikkiaan aivan sekaisin. En minä mitään huomaa. Hänhän on niin kohtelias Uunolle. Aivan, siitä se juuri huomaakin, kun on kohtelias Uunolle. Isä on saatava äkkiä röntgeniin. Sillä täytyy olla aivotärähdys. Tosi paha. Mennään heti viemään. Mennään. No isä. No niin. Isä kiitti tästä. Mennään. Moi, mennään. Noin. Varovasti nyt. Jaa. Väki vähenee. Mitenkä olisi sihteerillä löytyisi tuolla toimiston puolella mitään pikku näpereltävää? Nimittäin. Meinaa vaan, että meillä tämän neitokaisen kanssa tässä on jo sen verran pitkälle kehittynyt intiimisuhte, ettei sitä ehkä sivullinen aivan punastumatta pysty kattelemaan. Te olette ihan hupsu. Terävä huomio, mutta minä nyt kyllä istun tässä. Aijaha. No mikä siinä? Arvon neito, vaikka tämä paikalla oleva yleisö ehken janoakin nähtä tulisi sitä romantiikkaa parhaimmillaan, niin ehtotan, että emme laskisi ryöpsähtämään sitä täysin valloille vielä tässä tilaisuudessa. Olette ihan mahdoton. Ai te pystytte ilmeisesti noilla jutuillanne hurmaamaan vaikka puhelinpylvään. Hetkinen, puhelinpylvään? Niin. Enpä tiedä, kun en ole koskaan vielä yrittänyt, mutta täytyypäs käydä yrittämässä. Ei voineskaan. Jää käynyt tällä kertaa. Hyvä ihminen, mikä nyt? No, huulet ei saa, huulet. Mitäs tuo nyt on? Yritä vaan poistaa refleksiä huulista, ei saa. Minkä ihmeen refleksin? No kas, kun silmäni, nämä tässä, viestittävät aivoihini, että lähistellä maailman kaunein nainen. Ja kun taas toisaalta sieraimeni, nämä tässä, antavat aivoilleni tieton, että tästä maailman kauneimmasta naista lähtee mitä hormaavin ja huumaavin tuoksu. Niin silloin huuleni, näet tässä, pyrkivät tahtoottanikin asettamaan mitä kihkeyhää sooteloasentoon. Ja silloin taas toisaalta pääni tämä täällä lähtee työntämään näitä huulia kohti huulia. Oi, anna mun vielä tääkin nähdä. Onko tosiaan niin, että toimiston puolelta ei löydy mitään pientä näperrettävää? Hei jätkät! Seuraavi kuva-arvotus. Arvotkaas, mikä se on semmoinen, kun paneepi, että tinkelitan. Okei, mä kerron itse, kun te ette arvaa kumminkaan. Se on meikäläisen hääkellot, kun panee aivan kohta, että tinkeli ton. Aha, siihen siskoon, kun retkahdit. Joo, mä tulin vaan teille kertoa ekaks, kun te olette mun parhaat kaverit, että tinkeli ton. Ei vaan, täytyy tästä kertoa appiukolle, että meikäläinen ottaa vihtoinkin eroa siitä joukosta. Tinkeli ton. Ai, mä rakastan hääkellojen kumua. Tinkeli ton. Ei vaan,